Joo, eka puolella aika onneksi ei HJK pystynyt ratkaisemaan peliä, että oli, loivat vaarallisia tilanteita, pallohallinta heillä ja kyllä me oltiin aika ajoin lirissä. No mut selvittiin siitä vähän tuurillakin ja ehkä HJK huonolla viimeistelyllä tai jotain sellaista yhdistelmällä. Toka puolella aika olisi taas ihan eri peli, ehkä ihan alkuun lukuun ottamatta, mutta sen jälkeen me tultiin hyvin peliin mukaan. Ja pallohallintakin kääntyi ajoittain meille. Meillä oli hyviä hallintajaksoja ja luotiin vaarallisia hyökkäyksiä. Siitä mä oon ihan tyytyväinen toka puolella niin tason nostamisesta. Ja pelaajat alkoi tottumaan. Ei meidän alakerrallakaan enää niin hätä ollut. Toki loihan HJK:lla muutamia erittäin vaarallisia paikkoja siinä tokakin puolella, mutta niin sanottu, niin oli myös siis toisessa päässä. Ja se tasottui, että me opittiin, pelaajat oppi pelaamaan toistensa kanssa siinä ja se oli hyvä. Joo, tietysti voi todeta, niin kuin Pana tuossa sanoi vähän käänteisesti, että meidän olisi pitänyt tappaa tämä peli jo paljon aikaisemmin ja harvoin varsinkaan Honkaan vastaan saadaan niin paljon maalitilanteita, kun tänään saatiin erinomaisia maalitilanteita itse asiassa. Ja niinhän se jalkapallossa usein sitten on, että kun ei pysty niistä tilanteista sitä tappamaan ja tekee riittävän paljon maaleja, niin sit tulee jossain vaiheessa sille kaverillekin aina muutama paikka. Ja kieltämättä niin meidän vaihdosta hain vähän sellaista, että saadaan sieltä lisävoimaa ja muuta, mutta okei, maali kyllä. Menikö se muuten Parikalle vai Pelvakselle? Mä en ole ihan varma. Okei. Niin vaihtomiehet hoiti sen kyllä sitten niinku kuntoon. Mutta sellainen niinku pelillinen vakaus ja huolellisuus ja se mikä oli niinku ekalla puolella musta ajoittaa erinomaista, niin se katosi toisella puolella. Ja siihen mä oon tietysti vähän pettynyt. Mutta kun mä toisaalta tiedän, että eletään helmikuun toista päivää, niin paljon se meidän lasku, onko se 3 kuukautta vai mitä se on, niin alkaa jo sarja. Et talvivauhdissa ollaan ja kehitetään heikkouksia ja ensi ottelussa pyritään olemaan sitten taas paljon parempia ja valmiimpia. Tietysti on selvää, että mekin haetaan kokoonpanoa sitten sinne huhtikuun loppupuolelle ja pelutetaan hyvin laajasti ja katsotaan pelaajia ja yritetään kehittää pelaajia. Musta niin kuin eka puoli, siinä oli paljon niitä elementtejä, mitä me haetaan ja ajetaan takaa.